niin mä pelaan rännyä ja easy. Normaali. Näin. Mä häkkään Granin ja mitä muu? Sitten mä vedän vetäisin läpi. Ja nyt avaan. Otetaan sängyn eteen sen ja otetaan ränny tulee. Jos osaatte häkkätä Granin, se on hyvä juttu. Jos ette osaa häkätä, niin mä nyt opetan. Näin. Se ei tapa mua enää. Tässä lukee Leavatis House. Eli häipykää tästä talosta. Jaa. Missä mä nyt olen? Eikö mennä tänne? Ei. Ja nyt jos sä meet tohon, tai tiput tohon, niin lopetit ei enää oo tässä paikalla. Vapaasti. Sitten se alkaa liikkua. Se ei jää seis. Mua enää hakata. Ja pankaa kommentteihin, jos haluatte tulla ostamaan jotain halvalla hinnalla. Osataan Riihilähde, Riihitie joku. Monni lastenkoti ja sitten täällä on aika paljon tyttöjä varmasti. Ja sitten on Adidaksen lippiksi ja kaikkea poikien juttujakin. Täällä on yksi toinen kirpputori, tyttöjen kirpputori. On yksi kaveri Diana, niin se myy noita tyttöjen tavaroita, mä myyn poikien tavaroita. Ja ne maksaa vaan 10. Ja jos on joku tosi hieno, niin sitten on pakko maksaa joku 20, 15 euroa. Siis mulla on vähän halvempaa. Mulla on niinku jotkut pikaisen jotkut. Niin mulla tän mun kaverini silloin vähän halvempaa kamaa. Mulla on semmoista vähän sekasta, koska mulla on aika paljon kaikkea. Joo, ja sitten tulkaa ostamaan, jos kiinnostaa. Ja voin laittaa videolle, jos Niin, näette. Me voidaan sitten laittaa kutsuja jossain vaiheessa. Ja osoitekin laitetaan jossain vaiheessa. Minä pitää vaan... Ai niin, mä voin nyt kertoa sen osoitteen tässä samalla. Se on Riihitie joku. Ja sitten Riihitie. Niin Riihitie. Riihitietä eteenpäin. Ja sitten näette semmoisen
lastenkoti. Niin se on se ensimmäinen. Niin. Älkää tulko sieltä päin, missä on Monnikoulu, vaan... Hei! Missä Granny kuoli? Granny kuoli! Eikö mä edes tehnyt sille mitään? Missä se Granny on? Haluan nähdä. Missä se kuoli? Vai minne se meni? Tappako se itsensä? Tappako se itse itsensä? Vai mitä? Missä se on? Se Granny. Siis menikö se tänne? Missä se kuoli? Siis mä en tajuu. Mitä? Se eli! Tää peli huijas mua. Ei Granny oikeesti kuollut. Mitä Granny kuollut? Näettekö se tulee mummo vauhin? On sikakova. Jäät. Onko sinulla jo sovellus? Jos ei, nyt on aika varata. Seuraa tätä videota. Pääs pakkoon. Niin minkä hintaisia tavaroita sulla on? Mulla on niinku enimmäkseen on niinku 10-15. Enimmäkseen On 10/15. Enimmän on niinku 5 ja 10 sen hintaisia tavaroita. Joo. Mut mun joutuu nyt lopettaa, kun akku loppuu. Laittakaa kommentteihin, jos kiinnostaa. Moikkuu!